Olen Mika Palonen ja keittiömestari ravintola Mureessa. Meille Mureen lihat tulee Jyväskylästä. Kaikki lihat on kotimaisia. Siellä ne valitsee eka meille kaikki parhaimmat päältä ja sitten täällä kun leikataan, niin vielä tuplat tsekataan ne, että ne on oikeasti hyviä ja sitten ne menee vasta asiakkaalle, kun meidänkin seulan läpi menee. Me tiedetään siis kaikista lihoista, että mistä tilalta ne on tullut, mistä paikkakunnalta ne on tullut ja rotu tietysti myös tiedetään. Meillä on 3 kriteeriä: maku, marmori ja mureus ja asteikko on 1–10. Joka kerta kun leikataan, niin sitten me maistellaan ne lihat, mitä ollaan leikattu ja sitten katsotaan, että ne vastaa sitä, mitä halutaan itsekin syödä. Niin raakakypsytys vaikuttaa siihen makuun. Se maku tiivistyy siinä, että kun siitä lähtee kosteutta pois siitä lihasta ja se niin kuin tulee paljon tiiviimmäksi se liha, että siihen tulee vähän sellainen pähkinäaromi siihen ja maku siihen lihaan, mitä pidempään se on siellä kaapissa. Et me pidetään maksimissaan se 10 viikkoa, mutta siinä 6–7 viikon kohdalla me yleensä leikataan ne sitten. Ulkofile, entrecôte ja sitten on sisäfile, niin kuin normi filekama ja sitten meillä on dry age-lihoja, eli siellä on primea ja sitten on porterhousea ja sitten on ulkofilettä kanssa siellä. Niin prime on ollut aika tasainen koko aika, että se on meidän semmoinen niin kuin lippulaiva liha noista dry ageista, mutta se porterhouse on nyt uutena tullut tähän uuteen tilaan, niin se on kyllä tosi hyvä, että siinä on ulkofile ja sisäfile siinä samassa palassa, niin siinä on niin kuin molempia sitten saa maistella. Grillaaminen on aika hyvä tuolle lihalle. Itse tykkää siitä, että se grillipinta on niin kuin kunnolla grillattu, niin siinä jo saa sitä makua siihen lisää. Ja se rasvaisuus siinä lihassa kyllä auttaa paljon. Rasvasempi, niin sit se on mehukkaampaa se liha. Jos liha on hyvää, niin sit se, mitä muuta se tarvii siihen, suolaa päälle ja ei muuta kuin menoksi. Me ollaan koottu toi meidän Mureen ruokalista ajatukselle, että niin kuin vähän sesongin mukaan mennään. Lihan parhaat kaverit aina mietitään siihen, niin kuin, että mitkä komppaa sitä lihaa, niin sillä tavalla ajetaan niitä lisukkeita. Ja tietysti vähän sesongin mukaankin, että nyt kun kevät rupeaa tulemaan tässä eteenpäin, niin parsat varmasti tulee jossain vaiheessa. Uutta perunaa ja tomaatteja jossain kohtaa. Et silleen niin kuin kesää kohden niin vähän kevenee ehkä se niin kuin ajatusmaailma. Et sitten taas syksyllä niin ruvetaan tekemään vähän semmoista sieniä ja semmoista niin kuin enemmän juureksia. Kyllä se entrecôte, siitä mä oon aina tykännyt. Mun mielestä se on vaan niin hyvä. Siinä on se rasvaisuus ja se niin kuin maku niin kuin kohtaa.